Hyvää iltapäivää. Vieressäni istuu Anja, englannin opettaja. Anja, oliko tämä keväinen englannin ylioppilastutkinto todella niin helppo, mitä kaikki kokelaat sanoivat? Joo, kyllä se kauhean helppo oli kyllä, että on sillä tavalla, kun hekin olivat niin paljon lukeneet tätä tekstiä, niin se on silloin tavattoman helppoa. Että kun liikkui sellaisia huhuja, että tämä oli tavallista helpompi, että yleensähän muistamme takavuosina, kun englannin kirjoitus oli hyvinkin vaikea, että sinun mielestäsi tämä oli kohtalainen. Tämä oli kohtalainen, tällaisia ne saisivat olla A-tasolla. Mielestäni kyllä C-kielen kuuntelu oli hieman liian vaikea, että oli hiukan sillä tavalla kohtalaisen vaikeahko. No, voisitko antaa tähän jonkun neuvon seuraavan vuoden kokelaille? Juu enemmän vaan pitäisi kauheasti sitten tekstiä, koska se on juuri, nämä kuuntelut ja tekstihän muodostaa hyvin tärkeän osan tästä ylioppilastutkinnosta, että there is one way you can learn English very good, very well. Joo, tässä siis hieman Anjan elämän filosofiaa näin lopuksi. Kiitos.